Meidän hieno ja objektiivinen neljähenkinen raati on päätynyt siihen johtopäätökseen ja lopputulokseen, että entinen Ahtojään tori on uudelta nimeltään Sorin portti. Sorin portti on loistava nimi, koska Sori on erittäin tunnettu paikka. Kaikki tamperelaiset tietää, missä se on. Sorin aukio tiedetään. Ja tämä sisäänkäynti sijaitsee Sorin aukion kulmassa. Ja tämä kuvaa tätä käyttötarkoitusta, tämä portti. Porttihan on se, mistä mennään sisään ja mistä tullaan ulos. Nimittäin uskotaan, että älkää Kossikeskus on kauppakeskus, johon pääsee sekä sisälle että ulos. Sorin portti, mahtava nimi.